Ne kotiin, siellä on poliisit taas. Ville Veikko. Mika Ilta. Kapa on se YouTuberi, muista joo. Simo Pasanen, Kielorannan Rasti. Tota tapoi Turo, joo Turo tapoi vahingossa. Niilo Kauppinen. Minä kyllä sen tiiän. Se oli oikeesti pelin vika eikä minun vika, kun se kuoli yhtäkkiä. Mä sitä niinku käsillä liikutin. Tää on joo. Tuolla hei, tulepa tänne putkalle.